Arvoisa mökkiläistä ystäväpiirit ja karavannarit. Muistakaa lakisääteinen palosammut ja systeemi, kun pelataan kasvulaitteiden kanssa. On hyvä olla rivitaloyhtiössä ja muissa asuinympäristöissä. Ja muutenkin kuiva sääaikana ei saa avotulta pitää. Suosin jokaiselle kodin turvaksi autoon sammutuspeite ja palosammutin. Halpa henkivakuutus. Turvallista kesän taikaa mökkiläiset ja ystäväpiirit. Autossa on hyvä olla. Mulla on tuossa bussissa sammutipoika ja ensiapuloukku. Sekin on hyvä tarkistaa ja mökillä. Ja autossa hyvä olla kyypakkaus. Tulee joku ikävä kyy puremaan koiraa tai kissaa. Suosin jokaisella. Halpa 20 euroa. Ja pottu riippuu koosta 30. Se on halpa. Tuulta päin. On pakko pitää turvallista, ihanaa kesän taikaa jokaiselle tässä. Toivotaan, ettei tule mitään ikävää, vaan tulipalat on kamalia. Tuulta päin. Mun tulee hätä, soita 112. Hätäkeskus auttaa ystävällinen. Suosin jokaiselle. Sammuttimet sun muut. Halpa henkivakuutus. Hyvää kesää. Nähdään kollegat ja ystävät. Moi.